Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. No Google ja tietoturvayhtiöt ovat ihmetelleet sitä, että minkä takia Venäjä ei ole hyökännyt vielä näiden Ukrainaan positiivista tai Ukrainaa tukevien maiden infrastruktuuriin. Koska nyt se Venäjän tavoite on määritelty, että heillä on 3 tavoitetta. He pyrkivät sabotoimaan Ukrainan hallituksen toimintaa niin pitkälle kuin se on mahdollista, estää kansainvälistä apua Ukrainalle eri keinoin pelottelulla, sanolla, että siinä on merkitystä tai se johtaa itse tuhoon ja niin edespäin. Olette varmasti tästäkin kuulleet. Ja sitten 3. varmistaa kotirintaman tuki sodalle. Ja Venäjä on sitten siinä vaihtelevasti onnistunut, mutta se, joka tuntuu niin kuin se pelottavin skenaario on, että jossain vaiheessa, jos Venäjä katsoo, että nämä perinteiset keinot, propagandakeinot, netit ja muut eivät riitä ja tarvitaan sitten tavallaan kansan nostattaminen laajemminkin länttä vastaan, niin kyllä sitä on nämä tietoturvayhtiöt Googlet ihmetelleet, että miksi. Siis nyt ei puhuta pelkästään jostakin sotatoimista, vaan internetissä, koska he ovat siellä koko ajan. Venäjä on kaikkien mahdollisten maiden Kiinan kanssa jo tunkeutuneet sinne tietoverkkoihin. Ja samoiten sitten monella muulla tavalla he voisivat tätä infraa vaikuttaa, niin kuin Suomessa nyt. Ei tarvita Venäjää, kun meillä on AKT:n lakko, niin kohta öljyt loppuu, polttoaineet loppuu asemilta, jos tämä jatkuu pitempään ja näemme, miten haavoittuvainen Suomi on. Siis näissä lakoissa te näette, miten nopeasti Suomi saadaan polville. Sitähän nämä lakkolaiset pyrkii ja nyt siinä on sitten se järjetön tarkoitus tukea tätä SDP:n vasemmistoliiton vaalikampanjaa ja pitää ihmiset ammattiyhdistysliikkeessä. On aivan selvää, että näistä asioista olisi voinut kokonaisvaltaisesti sopia ilman mitään lakkoja, koska nyt kuitenkin työnantajat ovat tarjoamassa tietyn pohjan mukaan varsin kuitenkin kohtuullisen hyviä palkankorotuksia. Ja kun ei tästä lakkoilusta ole mitään hyötyä, siinä vaan menetetään valtavasti varoja ja yhteiskunnan muut elimet ja ihmiset joutuvat turhaa kärsimään, niin kaikki tämä olisi voinut, jos hallitus olisi tehnyt tämmöisen paketin, jossa reaaliansiot olisi taattu, niin koko homma olisi voinut hoitua ihan järkevästi. Mutta nyt tämmöisenkin taas ollaan, tämä show pyörii, mutta katsokaa nyt tosiaan, jos nämä ammattiyhdistykset haluaa panna, vaikka yksi auto- ja kuljetusalan työntekijäliitto, niin haluaa panna Suomen polville, niin se pystyy. Se on ihan totta. Niin ajatelkaa sitten, miten esimerkiksi nämä hakkerit ja vieraan vallan edustajat voi tehdä ihan samanlaisen tilanteen. Ja ainakin kokeilla sitä. Ja tämä on niin kuin ihmetyttänyt niin kuin pitempään, että miksi Venäjä ei vielä ole näin toiminut. Ja osittain on ajateltu, että koska Venäjä ikään kuin kuitenkin sillä on tiettyjä liittolaisia, myöskin lännessä siis vielä sellaisia, jotka kulissien takana, Saksa ja Ranska, kuitenkin huseeraa Venäjän kanssa ja pyrkii toisaalta pitämään suhteita, jotta tulee näitä etuja, mitä tulee, öljyä, kaasua ja mitä sitä nyt halutaan. Ja käytetään kolmansia maita hyväksi ja muuta tällaista. Niin silloin se tulisi vaikeaksi, jos Venäjä iskisi avoimesti, niin silloin Saksakin ja Ranska, ja, niin se voisi olla jonkinlainen kansalle semmoinen heräteisku. Ja nyt on kysymys siis siitä, että Venäjä ilmeisesti laskee nyt tällä hetkellä vielä, että se voi voittaa tuon sodan. Ainakin se voi saavuttaa ne vaatimukset ja tavoitteet, mitkä Vladimir Putin, Venäjän presidentti, on
asettanut, eli ainakin ne minimi, jotenka se välttää nyt vielä mitään tämmöistä provokatorista toimintaa. Mutta siinä vaiheessa, jos tilanne äityy sillä tavalla, että esimerkiksi Ukraina lähtisikin etenemään merkittävästi, jos jonkinlaisissa vastahyökkäyksissä he ovat linnoittaneet kyllä aika perusteellisesti noita alueita, mutta kuitenkin, niin tietyssä tilanteessa se voisi laukaista sen, että Venäjä sitten lähtisi tekemään tämmöisiä internetiskuja, erilaisia iskuja sitten länsimaita kohtaan. Mutta toistaiseksi nämä on olleet ilmeisesti aika lieviä. Mutta tässä tilanteessa me ollaan, että ihan oikeasti nämä tietoturvayhtiöt ja Google odottaa, että milloin Venäjä ryhtyy tämmöisiin toimenpiteisiin. Ja sitä pidetään kuitenkin hyvin todennäköisenä, että se voi tällaiseen mennä. Ja silloin meidän pitäisi säilyttää nyt se ymmärrys, että me ollaan koko ajan varauduttu, että me nyt kun tässä onneksi tuli leuto talvi ja kun tuo Saksa sen Venäjän kanssa teki tuommoista salaista kauppaa, että ne kaasuvarat on siellä nyt riittävästi turvattu, joten kaasunkin hinta on laskenut reilusti ja kun se sähkön hinta on sidottu sillä tavalla maakaasun hintaan, että kalleimman mukaan sitä sähkö laskutetaan, niin nyt jos se maakaasu ja kaasu hinta laskee, niin silloin myöskin sähkön hinta laskee. Ja nyt on se vaara, että me Suomessa ikään kuin nukahdamme ja unohdamme sen, että edelleen nämä vaarat on olemassa. Eli meidän sähköasioihin voidaan häiritä meidän sähköjärjestelmää, sitä voidaan jopa tuhota. Eli meillä pitäisi olla edelleen se sama valmius tulla toimeen tilanteessa, jossa tämmöiset perinteiset perusasiat on joko kokonaan pois tai ne on hyvin rajoitettuja. Ja sen takia meidän pitäisi olla todella seurata maailmanpolitiikkaa myöskin tai tapahtumia, mutta ihan konkreettisesti varautua erilaisiin vaihtoehtoihin, varautua pahimpaan ja toivoa parasta. Niin kyllä se on varmasti se kaikkein tärkein ja oikein asenne. Kiitos, jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkää epäröikö, tilatkaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, niin peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviää ja ihmiset rupeaa miettimään, että miten suojaudun, miten varustaudun, jos tulee sellainen, että sähköt on poissa ja pankit ei toimi ja kaikki sellaista. Yksihän sellainen, mihinkä on nyt kiinnitetty jonkun verran huomiota, on, että pitäisi olla jonkun verran käteistä, että ainakin alkuun päästään. Ei, kyllä se on se, että vara parempi. Kyllä kannattaa varautua ja sitten olla tyytyväinen, jos ei mitään pahempaa tapahdukaan. Mutta sitten jos tapahtuu, niin sitä on enää liian myöhäistä varautua. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan näidenkin tärkeiden asioiden äärellä. Hei hei!